Nyt kuulkaan tuli ystävät iso jyrähdys. Sture Fjäder ei ole mikään niin kuin ihan mitätön kaveri meidän yhteiskunnassa. Sanoo täällä, että kaikki rajat kiinni ja piikkilankaa rajanylityspaikoilla. Luetaan toi tarkemmin. Mutta kerrataanpas pikkusen vähän sitä, että kuka tämä Sture on, joka tässä jyrähtää. Se on suomalainen ammattiyhdistysjohtaja, joka toimii Akavan puheenjohtajana 2011-2022. Aiemmin toimi Suomen Ekonomiliiton edunvalvontajohtajana, ylemmät toimihenkilöt YTM-puheenjohtajana. Kauppatieteiden maisteri oli kokoomuksen listalla eduskuntavaaleissakin 2023 Uudeltamaalta, mutta ei tullut valituksi. 878 ääntä kuitenkin sai. Ja minkälaisia luottamustehtäviä tällä henkilöllä on tällä hetkellä, joka näin puhuu? Eläkevakuutusyhtiö Ilmarisen hallituksen jäsen, Etukin hallituksen jäsen, Suomalaisen työn liiton johtokunnan jäsen, työ- ja elinkeinoministeriön työelämä 2020 hankkeen johtoryhmän jäsen, työllisyysrahaston hallituksen jäsen, keskinäisen työeläkevakuutus Elon hallituksen jäsen ja varapuheenjohtaja, ollut aikaisemmin sitten työttömyysvakuutusrahaston hallituksen jäsen, ylemmät toimihenkilöt, YTN puheenjohtaja, varapuheenjohtaja ja sisäministeriön sisäisen turvallisuuden strategian laadintaohjausryhmän jäsen ja tunnustuksia. Suomen valkoisen ruusun ensimmäisen luokan ritarimerkki vuonna 2013, Suomen leijonan komentajamerkki vuonna 2020. Tämän kaliberin kaverista on kysymys. Ja nyt katsotaan tarkkaan, mitä se sanoo. No nyt alkaa olla kunnollista. Kaikki rajat kiinni ja piikkilankaa rajanylityspaikoille. Emme nyt ota vastaan enempää elintasopakolaisia itärajan kautta. Jos joku tulee läpi piikkilankojen, heidät on palautettava rajantaa. Muuten on taas väärä signaali. Risuaita itäraja. On nimittäin todella kova ulostulo. Todella kova ulostulo. Ja aika ison kaliberin kaverilta. Että täällä kuljetaan niinku Suomen valkoisen ruusun ensimmäisen luokan ritarimerkki rinnassa ja Suomen leijonan komentajamerkki rinnassa useiden hallitusten jäsen näissä eläkevakuutusyhtiöissä ja niin poispäin. Ja tosiaan siis oli Akavan puheenjohtaja, ammattiyhdistysjohtaja, kokoomuksen kansanedustaja ehdokas, joka ihan niin kuin menestyikin ihan kohtuullisesti, mutta ei riittävästi. Niin sieltä tulee näin rankka ulostulo jaettu rajalta. Piikkilankakuva. No nyt alkaa olla kunnollista. Kaikki rajat kiinni ja piikkilankaa rajanylityspaikoille. Emme nyt ota vastaan enempää elintasopakolaisia itärajan kautta. Jos joku tulee läpi piikkilankojen, heidät on palautettava rajantaa. Muuten on taas väärä signaali. Risuaita itäraja. Että tämmöinen jyrähdys nyt tulee tuolta ja mielenkiintoisia aikoita seletään. Ja tosiaan todettakoon tähän loppuun nyt, että siis minä en sanonut näin. Sture sanoi.